silloin väkeä jo paikalle lappaa. Piiat ja kiljuu, sehän voi tappaa, vaikkei peli vielä seisokkaan. Vaari kun heiluttaa vaijeriansa, siinä on ihmeessä köyhempi kansa. Karjakka valmiina vatsallansa, huutele antaapa tulla vaan. Karjakko entinen kaupunkihuora, pillusta väliä ja suustansa suora. Nauraava vittu kun velto on nuoraa, etkö sä paappa taas tondaamaan? Paappa jo pystyssä pyllyn äkkää, seivä se nousee ja perse lyö häkkää. Pyyhippä likkava naamansa räkkää ja katsopa kauhean harkkuunaan. Vaarin puhkea aisaansa käyttää, parhaalla karjakon vartalo täyttää. Melkein se suusta jo työntyvän näyttää, akkapa ei ole moksiskaan. Karjakko myöntää ja olkea onni, on se kun päällä on kartanon sonni. Pulkkua metriä painoa tonni, silloin mä päästä voi tunnelmaan. Vaaria vituttaa karjakon käytös, kulli ei lienekään riittävä täytös. Järjestään perhana oikea näytös, vaaritään kansalle uhoaa. Karjakko kiljuu jo murtuvi syöntää, vittu on täynnä se täytyy jo myöntää. Väärin kun paatansa reiästä työntää ja korvia pintussa heiluttaa.